No niin, terve taas. Nyt mä oon taas täällä keittiössä. Ja nyt tämmösiä pekonin käärittyjä nakkeja on tässä näin ritilällä. Laitan ne uuniin, siellä on pelti, jos tippuu rasvaa tuosta. Ne oli niin surkeita vaan ne pekonit. Joo, pitää laittaa. Mä oon laittanut. Se on semmoisia hammastikkuja, me oon laittanut kiinni tuohon. Pekonin tuohon. Näitä on joskus rillissä tullut tehty aika paljon, mutta ei uunissa. Nyt kokeilen tuota. Tän on joskus olen tehnyt. Ajattelin ensin tuota, että en tätä lähde kuvaamaan. Mutta kun ei siinä mitään vaivaa suurempaa, siinä se kuva tuota. Ei vittynyt tätä käärimistä lähteä tässä näyttämään. Se eilinen video sai hyvän menestyksen, siellä on yläpeukkuu, siellä on kommenttia, siellä on katsottukin aika paljon. Se makkara, uunimakkaran video. Juuri Reipovin pekonin viipaleita, mutta on semmosia, ei noin huonolaatuisia ole, en muista milloin se on ollut, semmosia räpäleitä, mutta kyllä nyt sain laitettua. Minä tuota pistän ne. Se on uuni lämpimässä tässä jo mulla. Meinasin ensin ylälämmöllä, mutta siellä on nyt kyllä tasalämpö. Käännän kameraa nyt tuonne uunin päin. Noin. Joo, nyt mulla on tämmösen ritilällä. Tässä ritilällä. En tiedä, olisiko tuo liian korkea tuota. Ei tai... Joo, siellä on pelti, jos rasva tippuu, niin ei mene tuonne uunipohjalle. Noin, täytyy niitä tarkkailla, miten... Ne alkaa siellä paistumaan, kypsymään. Me palataan asiaan sitten, kun me otan ne uunista ulos. Jatketaan tuota sitä hommaa sitten. No niin, terve taas. Nyt minä tuota, otan ne uunista pois. Pitkin eteenpäin sitä kärventää. Sitä tippuu rasvaa aika paljon. Sitä kerran kääntelin. Ne on nyt tuota syöntivalmiita, niin tämmösiä. On kypsiä, on. Menee liian korpus kuivaa, liikaa tuota niitä. Rasvaa siinä tippui jonkun verran. No, mulla on siinä 20 minuuttia kahdessaassa. Ei muuta kuin syömään, siinä on nyt iltapalla kerrakset. Noko pistää poskeeni niin kyllä, maha pömpät. Nyt on pelti tuolta, mutta virrat pois. Noin. Vähän sitä tuli kärveä, mutta ei nyt niin kovin paljon. Ei tässä tällä kertaa taas muuta, niin palataan taas asiaan, mutta kun terve vaan.